Tervehdys. Kävin tuossa pikku päivä unilla, niin saattaa olla vähän unisen näköiset silmät. Eilen illalla laittelin tämän mun uuden mikin tänne paikalle. Tähän mikkitelineeseen ja vetäisin siitä piuhan sitten ja laitoin tuommoisella nippusitteellä sen tuonne. Vähän löysää sinne, kun tätä liikuttelee, niin sitten kiristyy tuo piuhakin. Täällä samoin se kiristyy, niin pitää olla sopivasti löysää, ettei se vielä liian kireille. Pop-filtteri nätisti siihen laskeutui, että tuolla on tuo Focusrite-laite, mitä esittelin aiemmassa videossa. Sinne menee piuha ja sitten siitä tuonne pöydän takkaan tietokoneelle. Se oma piuha ei yltänyt, mutta mulla oli semmoinen USB-jatkopiuha, niin laitoin sinne. Siinä on sitten nuo uudet kuulokkeet, niiden laturipiuhaa ja pihallista liitäntää. Nämä on langattomat kuulokkeet, mutta piuhaakin voi käyttää. Hommasin tähän mun tietokoneeseen, mikä mulla täällä on ykköskäytös, niin semmoisen Bluetooth-palikan, Bluetooth-vastaanottimen. Mulla oli aiemmin oli yksi vanha, mutta siihen se ei suostunut liittämään. Ei löytynyt ollenkaan liian vanhaa standardia varmaan, mutta tilasin sitten kärkkäisiltä. Laitan tähän video alle linkin, minkä palikan tilasin, niin sillä toimi. Ihan kaikilla se ei varmaan toimi. Mulla on siis Windows 10 ja sitten se palikka niin toimi. Toimi kyllä. Aluksi en saanut kytkettä tai liitettyä. Löytyi kyllä tuo kuulokepari sieltä hyvin. Tai millään yhdistänyt. En tiedä, mietin, että mikä vika on. Sitten hoksasin, että se on kännykkään liitettynä. Se piti kännykästä käydä. Katkaisin se yhteys. Niin sitten se löytyi sen täällä tietokoneellakin. Eli semmoinen pieni ongelmahan näissä on. Ei oikein välttämättä monta laitetta kerrallaan voi olla yhdistettynä. Siinä on kylläkin näissäkin sellainen mahdollisuus, että voi esimerkiksi se puheluominaisuuden kytkeä vain kännykässä päälle ja sitten esimerkiksi musa- tai media-ominaisuudet täällä tietokoneella, niin voi olla kumpaankin kytkettynä ikään kuin yhtä aikaa. Eli täällä jos kuuntelee vaikka musaa, niin sitten puhelimen kuitenkin puhelu tulee, niin sen kuulee. Semmoista. Siellä vaan asetuksista nappaa päälle, mihin kaikkiin se haluaa olla yhdistettynä, niin se onnistuu kyllä yhtä aikakin sitten. Että niitä voi sieltä niitä asetuksia taas kaivaa, jos on semmoinen tarve. Sitten tuossa on yksi verkkosivu, en tiedä miten se näkyy sinne tietokoneella nyt. Mäpäs vähän siirryn tästä. Zoomataan tästä vähän lähemmäs. Tommonen kuin iFixit. Mä tilasin sieltä tommosen 70 työkalusarjan pientyökaluja. Esimerkiksi puhelinten räpläämiseen. Niin katsotaanpa sitä kohta. Niin, mä en kyllä oikeesti tiedä, onko täällä paketissa se sarja, mutta sen mä kyllä tilasin, että se pitäisi olla täällä. Mä olin tuossa ovella, oli ovelle toimitettu, kun olin antanut sellaisen lupauksen. Sieltä se Euroopan mailta tuli, Saksasta. Tämä paketti. Ensin mä luulin, kun näin tämän paketin, että tässä on yksi toinen tuote, mutta luulin väärin. Tässä oli se työkalusarja. Miksi mä tilasin just sen työkalusarjan? Niin, johtuu siitä, että en kyllä yhtään katsellut vastaavia mistään oikein Suomen markkinoilta enkä muualtakaan. Tilasin nimenomaan tämän sen takia, että olen tuolta YouTubessa tilannutkin yhden kanavan, jossa yksi tyyppi. Onko se amerikkalainen tyyppi vai mikä se on? Englantia se kuitenkin höpisee, niin korjailee kännyköitä ja pelikonsoleita ja kaikenlaista tällaista. Ja on sillä siis ihan ammattimies siinä hommassa. Ja se suosittelee näitä. Sen takia tilasin tämän paketin. Kyllä se aika arvokas setti tietysti on kuin 70. Mutta se tosin taisi olla just sillä tyypillä, oli pieni alennuskoodi. Niin, sain sitten vähän alennusta, mutta postikuluineen se taisi olla itse asiassa 71 euroa ja senttejä päälle. Semmoinen hinta sillä oli. Jaha, katsotaanpas. Kyllähän siinä se paketti on. Karkkipussi pieni tullut siinä mukaan. Ja sitten tämmöinen kuitin tapainen.
Joo, oh, no niin. iFix It Project Toolkit. Avataanpa se nyt. Ja toikin auki. No toinen teippi. Tuskin tuo nyt tää vakavaa merkitty. Laatikot on tyhjät. Tämmönen kankainen paketti. Tai mitä tää, mitä lie ainetta. Tuossa on joku magneetti. Ottaa kiinni. Tuossa on metallilevy. Tuossa pohjassa. Jaha. Se ei ole mitään saranoita. Näköjään. Siellä on hurja määrä pieniä ruoskärkiä. Katsotaanpas mitä täältä löytyy. Ja maadotusranneke. Ei ole kyllä tullut hirveästi käytettyä, mutta maadotusrannekehan sitä varten, että voi itsensä maadottaa. Maadottaa johonkin vaikka jämmityspatteriin tai johonkin, kun tekee tuota noita pien-sähköremontteja, niin korjauksia, niin ei tule tämmöistä staattisia sähköiskuja esimerkiksi. Ei vaurioita mitään komponenttia. Siinä on imukuppi. No sitä varten, että voi niinku esimerkiksi kännyköistä sitten vetää näytön irti. Täällä on jotakin tämmöisiä pieniä niinku vipumaisia voi vääntää. Mielleen varmaan jotain kännykän pieniä osia. Täällä on kiiloja. Kiiloina käytetään noita. Ja sitten on pinsettejä. Täällä on useampia pinsettejä. Kolmannet pinsetit. Sitten on tuommoinen puikko, terävä puikko. Toisessa päässä on vähän tuommoinen kuin talttapää. Pieni lovi siinä. Muovisia. Muovinen on tämä. Nämä pinsetit on metallisia. Tässäkin on tämmöinen muovinen, niin kuin veitsen tapainen. Toisessa päässä koukku, mutta ihan muovia. Muovia on tuo. Sitten on tämmöinen metallinen. Vähän tuommoinen pyöreä talttapää ja sitten on tuommoinen terävämpi kärki. Ja sitten on tuommoinen vähän niinku... Haluanko mä tulla täältä? Haluaa. Veitsen tapainen. Muovinen tuo kahvaosa ja tuommoinen lyhyt terä. Silläkin pääsee kampeamaan sitten jostain tarvittaessa osia irti. Sitten oli tämä ruuauskärkisarja. Tässä on tällainen meisseli. Tämä pyörii tämä pää, eli sitä voi pyöritellä niin kuin ruualla tällä hetkellä. Tämä sormea tuolla päässä. Tuossa on sitten jatkovarsi, taipusen jatkovarsi. Se tulisi tonne ja pystyy taivuttaa. Aika kätevä. Tämä päällyosa ei pyöri tässä ollenkaan, vaan se menee sisällä se itse se osa, mikä sitten pyörii. Se on varsinainen jatkovarsi. Tuosta voi pitää kiinni ja pyöritellä. Ja sitten on näitä ruuauskärkiä vaikka kuinka ja paljon täällä. Tuossa taitaa olla
Ei ole se on minkäänlaista, mitä teki? Ei ole veneesi. Tää painaa vähän syvemmälle. Noin. Magneettipää, onko tuo magneettipää? On. Magneettipääkin siellä joukossa. Onpa kätevä. Pikku ruoja, kun putoilee jonnekin, niin voi poimia. Entäs tämä? Tässä on magneetti ihan selvästi. Joo. On huikea määrä. Erilaisia ruuauskärkiä tässä. Laitanpa tuosta vielä vähän lähikuvaa. Näyttää kyllä erittäin pätevältä paketilta. Ja mikä siinä, jos alan asiantuntija sitä suosittelee, niin miksipä ei.